me ollaan sitten kynnetty tää pelto ja nyt me otettiin tämmönen jousi edes mukaan. Tää on yhden hevosen jousi, tai sanotaan puolentoista hevosen jousi kanssa, koska noita jousipiikkejä on tossa nyt sitten 7. Ja sitten noin 2 hevosen jousikas, niin niissä on jo rupeaa olemaan sitten noita jousipiikkejä enemmän, että 9 ja näin se on säädettävä vehi, eli ne on jouset pystytään säätämään sitten niin kuin sopivaan syvyyteen. Et lähdetään eka vähän pinnasta ja sitten syvennetään vähän sen, kun ollaan saatu pinta rikkiä. Ja jousikkaita on tosiaan sitten vielä niin kuin yhden hevosen, missä on 5 piikkiä tai joissakin. Niitä on vähän erilaisia, riippuu kuka niitä on joskus aikoinaan rakentanut. Tehnyt äästäminen pystyy tekemään myöskin sitten näillä hankmoilla ja niitä on erilaisia sitten eri teräsiä ja eri kokoisia kanssa. Kaikenlaista löytyy ja sitten tietenkin se alu alkaa, miten on aikaisemmin äästetty, niin on ollut risupiikkiäes. Risupiikkiäes on sitten taas tehty tommosista ihan, en tiedä onko katajaakin käytetty, mutta ainakin kuusta on käytetty. Ja on vielä nykyäänkin muutama aina tehnyt joskus. Eli siinä niinku tosiaan halkaistaan vaan puu ja ihan ne piiket sitten alaspäin. Se on kanssa aika työläs tehdä vissiin. Ja, no, en tiedä, mä en ole itse ollut katsomassa koskaan, kun sitä on tehty, mutta on nähnyt, että niitä on vielä tehty. No niin, sieltä Matti tulee Jussin kanssa. Hankmon kanssa. Hankmo on ehkä enemmän semmoinen tuotenimi ollut, mutta rulla äes. Sanotaanko sitä muuksi kuin rulla äkeeksi? Lapio rulla äes. Ja niitä sitten on erilaisia teriä niissä, että on niinku enemmän ottavaa ja vähemmän. Ja niitä teriä pystyy joissakin malleissa myöskin siirtämään. Ja sitten nyt se käännetään nurinpäin. Kuljetetaan aina noiden rautojen varassa sitten tuolla muuten noin matkat ja laitetaan taas tuohon. Eli nämä kakkulaiset on hyvin käytännölliset sinänsä, että niihin voi laittaa sitten tuohon koukkuun perään mitä vaan, että vaikka sitten lanan, millä voi lanata ratsastuskentän tai minkä vaan. Ja sitten pystyt käyttämään justiinsa näitä maatyövehkeitä sitten siellä. Ja me sen takia otettiin nyt tämä Hankmo kumminkin tähän, tai Lappiorulla ääis. Sen takia, että tuossa on noita ruohopaakkuja. Että me kokeillaan, että jos se pikkusen enemmän rikkoisi niitä ruohopaakkuja tuossa pinnasta. Kun nythän ei ole tehty sitä, että tämä on nyt kynnetty tänään samalla, niin, ja samalla yritetään se äästää. Niin siellä ei ole talvi päässyt tekemään sitä tehtävänsä, että katsotaan, jos se hajoaisi vähän paremmin. Ainakin se uppoo aika hyvin tuonne maahan. Ja näitä on kanssa eri kokoisia sitten, että on tämmösiä yhden hevosen ja puolentoista hevosen ja sitten on vielä valtavan kokoisia 2-3 hevosen vedettäviä. Että eli sillä kanssa ajetaan ihan normaalisti tuossa edestakaisin tuossa pellolla ja yritetään sitten noita paakkuja tosiaan. I've been through the desert on a horse with no mane. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. La la. Kyllä se taitaa niitä aika kivasti rikko. After 3 days
reunat on aina pahat kun niistä jää vähän sen tolleen kohdalle. Nyt saa sitten veivata muutaman kerran edes takas, että saadaan ne tasot. Hyvä on maa. Paljon on patoja, kun on paljon loppuja. Taisi olla aika ihana yrtin tuoksukin tossa. Kun... Hevoselle on annettu kyllä taukoja aina välistä ja nyt se on vähän aina kyselee, että saaks hän mennä taas vihreille syömään ja taukoja sitten annetaan ihan sen mukaan, miltä hevosen kunto näyttää ja tietenkin myöskin ohjastajan kunto, että pidetäänkö pieniä ruokapausteja, että työhevonen kyllä jaksaa tehdä sitten sen päivän työtä, kun niitä taukoja on tarpeeksi. Että mehän tehdään keskellä päivää sitten, kun mennään syömään, niin ihan silleen, että otetaan paljaat pois ja laitetaan hevonen koppiin tonne vähän aikaa ihan rauhoittumaan ja hetken lepäämään ja nukkumaan ja syömään. Ja sitten otetaan se ruokailun jälkeen uudestaan paljaisiin ja sitten se on jo kerennyt niin kuin hyvin palautua ja jaksaa sitten tehdä vielä. Good to be out of